Tervetuloa minä erityisopettajana Vinnovassa raportointitilaisuuteen. Ensiksi haluaisin kertoa osaamisestani, josta selkeästi huomaa, että nykyisin kun tarvitaan erityistä tukea jollekin opiskelijalle, niin käännytään minun puoleeni ja konsultoidaan ja kysytään neuvoa. Ja tällöin olen huomannut, että osaan esittää erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja. Ja minun vahvuus on myös se, että mä kiinnitän huomiota ja pyrin edistämään niin omaa työyhteisön kuin myös opiskelijoiden hyvinvointia ja jaksamista. Mielestäni osaan hyödyntää erityisopiskelijoiden vahvuuksia ja näin edistää heidän oppimistaan ja ryhmään kuulumista. Ja selkeästi syksyn mittaan olen ilokseni huomannut, että osaan käyttää entistä monipuolisempia oppimistapoja, hyvinkin erilaisia oppimisympäristöjä ja oppinut myös sen, että arviointia voi suorittaa monella eri tavalla. Ja omalta osaltani pyrin edistämään tukitoimia ja kehittää käytännönlähtöisesti ihan opiskelijoiden näkökulmasta tai tukena olemalla toimintamalleja. Kumminkin huomaan, että ne entiset keinot ei ole riittäviä tai ne ei ole tarkoituksenmukaisia. Ja toi on mun tarkoitukseni, en tiedä kuinka hyvin onnistun, mutta pyrin olemaan läsnä ja helposti lähestyttävä niin työkavereille kuin erityisesti tietenkin opiskelijoille. Ja motivointi ja voimavaralähtöisyys on äärimmäisen tärkeää. Sen olen oppinut. Ja oppiminen voi olla myös hauskaa ja pitäisi olla hauskaa. Se on ryhmässä toimimista ja jopa aikuisena voi heittäytyä ja oppia uutta. Luovuutta ja rohkeutta kaivataan aina ja seuraava video on tästä hyvänä esimerkkinä. Eli hauskuus ja heittäytyminen näkyy selkeästi tästä videosta. Ja videossa oli mukana myös Kuuro, erityisopiskelija. Oppiminen tapahtuu kahden tulkin avulla. No, harjoittelun sisältö on ollut kahden opiskelijan prosessin seuraamista, eli erityisopiskelijaksi nimeämistä, osallistuminen tähän prosessiin ja jopa kehittäminenkin. Toki useampikin opiskelija on tarvinnut erityistä tukea, mutta ei välttämättä erityisopiskelijaksi nimeämistä. Ja jopa toiseen suuntaan, että tämän nimeämisen purkamista. Sitten olen tutustunut opiskelijahuoltopalveluihin, eli terveydenhoitajaan, kuraattoriin ja psykologiin. Tutustunut, mitä Opo tekee tässä kentässä ja oppipajan toimintaan. Tutustunut Ervan työhön
ja hänen näkökulmaansa, samaten kuin koulutuspäällikön näkökulmaan erityisopetuksesta ja tutustunut ajankohtaisiin hankkeisiin. Kiitos mielenkiinnosta.